Hyvää huomenta arvoisat katsojat ja mukavaa perjantaita. Katsotaan, miten täällä äänet kuuluu, jos mä pääsen sen katsomaan. Tässä aamukahvia ja tuoremehua. Katsotaan nyt, miten äänet kuuluu. Hyvin kuuluu. Morjesta vaan. No niin, tättärää. Ja morjesta vaan Juha tai sinne Taimaaseen. Paljon kello on siellä, se on 2,5 päivän pinta. Joo, mä pistin tässä päätöksellä aikaisemmin, kun täytyy lähteä tuonne liikenteeseen, niin aamujöpötys. Mä heräsin meinaan 5 tänään ja se on välin raskasta. Mä ajattelin vielä, että mä saisin nukuttua uudestaan, mutta sitten tuli vessahätä ja sitten mä ajattelin, että peli on menetetty. 11 mennään siihen, joo. Niin joo, 7. Huonosti kuuluu jälleen. Joo, nakkimuusiksi alat tottumaan siihen jo. Mun pitäisi hommaa uudet kuulokkeet, mutta nyt ei ole varaa hankkia mitään. Perse auki kuin turran putki, niin silloin mennään tällä. Siitä on turha joka kerta sanoa, se ei nyt tule tässä muuttumaan. Katsotaan sitten, mulla on nyt Temusta tulossa tavaraa. Siellä ei ole kyllä uusia kuulokkeita, mutta katsotaan sitten, kun Temu-paketit on käsitelty. Huomenta vaan Miiuska. Nyrkkipikkyä, kun pesukoneen rumpu petti maanantai, vasta tulee osa. Ohi saatana. Sähän pääset niinku periaatteessa tutustumaan vanhan ajan nyrkinpesujuttuun, kun vielä pestiin nyrkkipyykillä. Sitten tuli ne pulsaattorikoneet ja niin edespäin. Mutta Miuska, se hyvä puoli tuossa on, että joudun lähtee avannosta hakemaan vettä ja vesi tulee sentään raanasta. Toivottavasti näin. Juhataan sanoi, että odotellaan Sonkranin vieton alkua täällä, joka siis sunnuntaina viran. Mikähän toi Sonkrani? Onko se sama kuin Suomessa on ensi viikonloppuna pääsiäinen? Jos on otetaan ennenkin tehty aikoinaan tuttua puuhun. Niin se tarkoittaa hurjaa poikamiestyttöä, kun mikä se sanotaan? Puhutaan, että hurjaa poikamiesaikoina, se tarkoittaa näitä hurjaa, no poika-tyttöaikoja, voiko sen niin sanoa, ei kai voi. Mutta joo, mulla on sama juttu aikoinaan, kun oli nuori ja yksin eleli, niin tuli kyllä pestyä nyrkkipyykin vaatteita. Mulla oli joku pulsaattori, mutta kyllä se kyllä aika muista hommaa, sitä vettä kantaa. Morjesta vaan Miia. Tuossa on taivalainen virallinen uusivuosi ja kutsutaan vesijuhlaksi, eli alkaa vesikausi. Okei. Ensi viikonloppuna täällä on tosiaan pääsiäinen. Kuten huomaatte, mulla on jo tää hikuinen pääsiäisenä, mä olin löyty päähän. Tällä mennään. Tää käy kaikkiin juhliin. Mutta ei mitään arvokkaisia tietenkään, mutta semmoisia vähän tämmöisiä juhlia. Mites Juha, tai oliko sulla muistan, että joskus puhuttiin lähetyksessä, että sulla olisi se niin kuin avioliittoon astuminen. Onko se vielä, kohtahan se kesä tulee, niin vieläkö se on akuutti juttu vai onko sitä siirretty? Muistan, että joskus oli puhetta siitä kesähäistä, vai miten se oli, mutta vieläkö se on voimassa? Kyllä tämä niin, ja tämä kahvi vaan on hyvä, kyllä tämä aamukahvi niin hukkuu. Talvi ymmärti Tampereella ja kovat tuulepuskat ja lunta maassa, siis koko Suomessa. Täälläkin on tullut lunta ja sama tilanne on koko Suomessa. Ja tuossa katsoin aika paljon pitkin Suomen autoja luojassa taas, että siellä on kesärenkaat vaihdettu liian aikaisin. Ja sitten lähdetään vaikka lunta saada. Voi helvetti sen.
Jos et mulla olisi siitä asiaa sen verran, mikä aion kertoa sun Facebook, että mennään tässä, sitten tulee muutos, jos ei päästä täältä maasta lähtemään. Okei, joo. Joo. Mutta toihan oli silloin, me puhuttiin tässä lähetyksessä siitä, että se ei ole Facebook-juttu se silloin, mutta yksityiskohdat toki Facebookissa, mutta Kanitan äidillä oli tuossa aivoverenvuoto ja hänet leikattiin. Oho, minkäs ikäinen oli tämä Kanitan äiti? Kyllä toi on noin ihmisen elo aika haurasta kuitenkin, ettei se paljon ole kiinni, kun elämä muuttuu täysin. Mä katsoin muuten, Juha, tai tuossa oli YouTube ehdotteli pari vuotta sitten 60, okei. Meikäläis nuorempi kuitenkin, voi helvettiset, että aina kaikki nuorempi. Mutta mä katsoin tuossa YouTubesta, YouTube ehdotti semmoisia videoita, missä oli Thaimaassa tehtiin ruokaa. Niin siellä hyppi rottia hyppi siinä ruoassa, kun ne teki ruokaa, niin joku on tekoälyllä tehnyt tuommoisia videoita, että se saisi niin kuin näyttämään sen thaimaalaisen ruoan tosi epäsiisti. Siellä meni torakoita ja siellä meni rottia eri videoissa. Eli tekoäly on kyllä aika... Mä eka katoin sitä videoa näin. Siinä kokattiin ja sitten siellä meni rottia. Mä mietin, että miten helvetti, miksi siellä ei ajanut rottia pois. Mutta sitten mä rupesin katsoa vähän tarkemmin sitä videoa, niin rotat tuli sieltä, niin ne käveli sen sopan ylitse niin sanotusti, eikä uponneet sinne kattilaan. Eli ai niin, pari päivää sitten, joo. Okei, mä luin väärin, joo. Se ei ole mitään uutta kyllä. Mutta tosiaan siinä tekoälyvideoissa rotat eivät uponneet sinne kattilaan, vaan kävelivät suoraan yli, niin siitä voi pystyä aavistamaan, että se oli tekoälyllä tehty. Mutta kaikkien noin viittiin tuommoista vaivaa nähdä. On sillä varmaan näyttökertoja ollut sillä videolla, niitä on useampi. Juosa täällä muuten syödään niitä isoja rottia, joita on pellolla. niin, joo. Niin, mutta eikö se ole joku vesirotta vai onko se ihan, ei se ole sama mustarotta vai onko se, en mä tiedä. Huomenta vaan psykoosika. Psykoosika odottelee kello 9, tosi tarttuu muutakin matkaa kuin kaljaa, saa ehdottaa ruokalajia. No psykoosika Karjalan paistia näin viikonlopun kunniaksi, eikö siinä olisi? Keitetyt perunat ja Karjalan paisti ja vähän punajurta siihen, eikö se olisi aika kova? Siitä jäisi vielä huomiselle ja ylihuomiselle, kun teet kunnon satsin, niin se olisi aika kova. Luontailla oli tarkoitus mennä koululaisten loman jälkeen Sianmaihin ja sieltä sitten Oulun elokuussa. Nyt se muuttuu kyllä. Okei, joo. Sitä mä nyt ajattelin kysyäkin just, että onko sulla mitään vielä samat suunnitelmat. Se on yleensä, kun tekee pitkän matkan suunnitelmia, niin siinä ehtii vielä muuttuu tilanteet. Näin se vaan on. Elämä on semmoista, että suunnitelmat on muuttumista varten. Psykosat olisi kova tosiaan. Mutta hei, jos et jaksa vaivaa nähdä, niin ostat kaupasta jauhemuusia ja grillimakkaraa ja teet muutaman uunimakkaran, eikö sekin ole aika kova? Muistat vaan pistää voita siihen muussiin, jauhomuusiin. Jauhomuusi ja uunimakkaraa, suositus 2 psykoon. Huomenta vaan piipari, lumista on joo. Juha sanoi, että täällä voi viikossa muuttua koko elämä. No niin se voi täälläkin, Juha, tai. Mullahan muuttui kaikki hetkessä, kun oli viikon tuon sairaalassa, että hetkessä niin. Joo. Piiparikö se Juha tai, että tulee elokuussa? Mia saa tuulimakkara ja muusi 5/5. Erittäin isot ääni kuuluu huonosti. Joo, ja siihen ei ole muutosta, kun ei ole nyt varaa ostaa uusia vehkeitä. Eli tämä on nämä vanhat mikrofonit. Ja siitä on turha mainita, kun täällä mennään niin kauan, että Temusta saa tilattua toiset vehkeet. Mutta mä tuossa äsken kuuntelin, ihan hyvinhän tämä kuuluu. Että toi on nyt semmoista turhaa viilausta vaan. Tässä kun laitetaan, niin siitä on turha jauhaa, kun ei se muutu tästä mihinkään.
Joo, vähän on täällä lentoaseman odotustilassa, niin täällähän kaikuu. Sehän on selkeä. Näethän se tästä, kun katsot tänne ympärille, niin tämähän on semmoinen avoin tila, niin kaikuu. Näethän se Piipari, onko tämä sun mielestä pynnöli? Eikö tämä näytä lentoaseman odotustilalta mun mielestä kyllä, mutta... Nämä on näitä. Nyt on oikeastaan ollut semmoinen juttu, kun mulla on näitä murheita aina ollut tässä tietokoneen kanssa, niin nyt kun mä päivitin tietokoneen, nyt tämä käynnistyy ilman F1 painamista. Tässä onkin mennyt 2 vuotta, kun pitänyt F1 painaa aina kun käynnistää. Nythän tämä on käynnistynyt muutaman kerran suoraan, että tämä on tämmöistä. Juosaten pääsettiin, vaan täällä ollaan Kanitan äärin takia sitten pidemmän vaalla ollaan siis Nollan Bausse voi tänä vuonna päästä Chiang Maihin. Okei. Joo, kyllä vaan. Tämmöistä se on. Piiparinen tehnyt Temun tilauksen. Mullekin on muuten tulossa Temusta tavara. Tai sanotaanko meillekin. Sanotaan se, ehkä se voi näin sanoa, koska ei ne ole kaikki mulle ne tavarat, mutta kuitenkin Temu-paketti on muutama tulossa ja katsotaan Piiparinen, missä se on tällä hetkellä. Onko se jo... Eli viime lauantaina tuli tilattua Temusta. Eli täällä on noin 2 näköjään yhdistänyt, mutta se nyt ei haittaa. Eli täällä lukee tulliselvitys tehty. Tulli on luovuttanut. Cargo Terminal Deliver to Customer Cleaner Company. Eli 10. päivä illalla. Eli tänään varmaan menee lähettipalvelulle ja voi olla, että ensi viikolla tulee. Piipainen tehdä teepaitoja isommisten kokoja. Juha tai Temusta tilaa kaikki vaatteet nykyään. Aamulla teet tilaus. Huomenta Kuuko. Jokerithan voitti helposti pelikanssin. Voidaanko sanoa, että helposti voitti pelikanssin? No joo, 3-1 johdolla suli 3-3 ja mikä Temussa on minimitilas, ettei tule kuljetusmaksua? Olisikohan se ollut 20 vai 25? En ole ihan varma kyllä. Timpu lähtee Taskilaan. En tiedä mikä on Taskila, mutta 290 patia Taimaassa minimitilaus. Eli sehän on 6 euroa, 7 euroa. Mitä se nyt sitten on? Ei kun 9 euroa. No se on vähemmän, se on lyhyempi matkakin kyllä Juha tai että Juha sanoo, että Taskila on siinä Toppila vieressä, no ei sano vieläkään mitään. Käyttäkää niitä nimiä, kun oli tässä Pojat-elokuvassa, niin tiedetään mistä. Rastila, onko se Rastila lähellä? Pojat-elokuvassahan tuli näitä Oulun kaupunginosia silloin. Joo, 784. Mun mielestä oli 20 tai 25 oli toi Temun. Ja kyllähän se totta, että mun pitäisi saada sellaiset kuulokkeet, missä olisi se ääni tohon noin, mutta mulla hajosi ne gamesetti. Tai tää, mikä oli, niin nyt mennään tällä. Mutta ehkä se tästä sitten jossain kohti taas muuttuu tilanne. Mut eipä mulla niin iso sanomaa tässä ole, että kyllä tää nyt, mä katson tästä vielä miten tää ääni nyt tulee.
No niin, musat soi mainoksissa. No tää ihan kuuluu ihan hyvin, mutta tää on vähän niin kuin tynnyrisolis. Sehän on, mutta siis tää on Viiparinen tää lentoaseman aula, että tässä on äänet vähän tällaista. Suomessa 25 €. Joo, se oli 20 tai 25. Jossain vaiheessa oli 20, mutta mulle tulee kaikennäköistä tavaraa ja mulla on niin kuin periaatteessa mä tilasin 3 pakettia, mutta Temu oli yhdistänyt 2 tilausta, että ne tulee yhdessä ja sitten myöhemmin tulee muutama kamera vielä, mutta ihan semmoisia halpoja kameroita, mutta tosiaan niin siinä on erittäin hyvin sanottu oikeassa, että mun täytyy uusia tämä kuulokkeet jossain kohti tässä, mutta ei pysty koko ajan hankkimaan jotain. Perse ei kestä yksinkertaisesti. Se on vaan näin. Tässä tarvitsisi paljon muutakin. Mun pitäisi uusia tämä tietokone, pitäisi uusia puhelin, tulostin pitäisi uusia ja niin edespäin. Se lista on ihan loputon taas tänä vuonna. Niin ei sitä niin vaan uusita niitä. Eli taistellaan tämmöisillä nyt sen aikaa, kun tarvitsee taistella. Jos mä olisin laittanut tänne esimerkiksi puhelimella tänne lähetykseen, se olisi varmaan kuullut paremmin, mutta ei tällä nyt niin iso merkitys. Timposoit uudet saumalaastit ja silikonit. Juosa, tänään on myös Saksa-hommit menossa seinän tasoittelu laatushommat, eli sitten sähkömies tulee paikalle. Okei. Erittäin hyvin se, että joskus minäkin olen oikeassa runnarimies. Mä oon niin herkällä tuulella tänään perjantaina. Mä oon hempeällä tuulella tänään. Huomenta Seppo. Joko Seppo on nostanut aamusta lipun salkoon, kun Jokerit meni voittamaan. Kai sun lippu on salossa jo. Vai vedikö se jo eilen illalla sen? Mutta joo, mä oon tänään hempeällä tuulella. Viikonloppu alkaa ja tänään on muutama projekti mulla ja kiva päivä tulossa, vaikka unta on tullutkin, mutta eikö se kevät sieltä tule kuitenkin tai kesä? Simpo, sä Juha tai huomasin. Seppo punttia nosti. No sekin Seppo tyhjää karanteena nyt sitä. Joo, se on toi kesärenkaiden vaihto, niin se tosuu sen kanssa. Joskus aikoinaanhan poliisit antoi sakkojakin noista talvirenkailla ajelusta, mutta nykyisin näkee kyllä ihan juhannuksenakin porukka vetää venastarenkailla. En tiedä valvoako poliisit noita aina ollenkaan. Joskus oli hirveän tiukkaa. Mutta se on se, että kun tähän Suomen sää on tämmöinen, että kyllä mä sanoisin, että vappua ennen kuin vaihtaa noin kesärenkaat, niin ajallisesti on ihan hyvä. Vaikka toisaalta niin kyllä vappunakin on joskus lunta tullut. Juha ei taida olla talvirengasongelmia siellä niin Thaimaassa. Tarkistetaanko Thaimaassa muuten renkaiden kulutuspintaa sama yhtä aggressiivisesti kuin Suomessa? Kuukossa on 10 senttiä lunta tullut. Juhannuksella räntää. Erä nyt Viiparinen lähde tollaseen. Aurinko paistaa ja kokelit sunna. Kuukossa on niin kevyttä, että runnarikin jaksaisi kolata. Voi vitsi Kuuko, sitä kolaushommaa on kyllä tehty tässä elämän aikana. Mä sanoisin, että ihan riittävästi. On joskus tullut juhannuksena räntää, kyllä se ihan totta on, mutta ei nyt Viiparinen lähetä mököttää siellä aamusta. Aurinko paistaa. Myöntää teille kuin yhdet renkaat autoja. Lumikolla ei varmaan ole kukaan nähnyt täällä. niin. No tuolla esimerkiksi Espanjan Kanarian saarella, vaikka siellä on yleensä 20 läpi vuoden, vähän reilukin.
Niin sielläkin on välillä tullut lunta ihan kunnollakin, mutta ei nyt jatkuvasti. Muutaman kerran on turauttanut tuossa munkin elinaikana siellä lunta, että ei se tarvitse kuin jonkun kovan myrsky tai matalan paineen, niin se voi tulla lunta missä päin vaan. Juha taisi muistaa, joskus yhdessä tuli juhannuksena räntää. Piipari sanoi, että entäs rommikolaa? Kuulko sä jaksais, kun vaan viitsis? Entäs rommikolaa, joo. Ei ole Piiparin nykyään semmoisen alkoholin rahaa pörssitä. Mä sain tulla nyt vähän tiukka tilanne, oli niin paljon menoja. Toi sairaalassa lepääminen, niin sekin oli aika arvokasta touhua. Sitten mä sain vielä parkkisakot siihen päälle, niin tää oli niinku, siitä lähti tää kevään aloitus kivasti. Niin sen takia ei tule uusia kuulokkeita eikä muuta, mutta temotilaukset on kuitenkin jo pantu sisään, että niihin oli budjetoitu, mutta sairaala-juttuun ei ole budjetoitu, että se meni niin kuin tuosta selkänahasta niin sanotusti tuo sairaalassa käynti. Mutta tämmöistä se on, elämä on aallokkoa. Ei toi Piiparisaka ilmasta tuo sairaalassa käynti jo 67 € vuorokausi. Juotaiset rommia voi kyllä vetää kohdalla. niin. Glykosoitteet kohtaan kimalaisia aurinko, niin on. Sepposet kaikki parkkisakot on ansaittu ja näin se on kyllä. Ja kaikki sairaalareissutkin on ansaittu, se on totta, mutta tuli vähän silleen yllättäen. Mä vitkutin liian kauan sitä menemästä, koska mä luulin, että se on ruokamyrkytys, niin mä en nyt älynyt mennä sitten tuonne. No, se on iso kynnys lähteä päivystykseen. Seppo tietää meikäläisen, että sinne ei mielellään kyllä lähde. Viimeiselle tuli kertaa sairaalassa 700 € lasku. Oho. Mitähän mulla maksoi toi? Yli 400 tuossa maksoi toi lepäilijä. Oli kyllä, se liemiruoka oli kyllä aika pahaa, kun se oli semmoista oksennuksen väristä se broileri, niin hukkuu. Tuossa meni kauan ennen kuin pystyi syömään broileria tämän sairaalareissun jälkeen, mutta nyt mä oon syönyt sitä broileria, grillibroileria on syönyt, broileria on syönyt, mutta sanotaanko, että mielit ja broileri vähän kärsi tuossa sairaalassa. Kuulko se, että eikö saa Kelalta mitään korvauksia? Eihän Kelahan maksaa siitä, kun se sairaalapäivä maksaa 67 €, niin siellä loppuosahan tulee, niin Kela kai maksaa, tai mikä sen maksaa, miten noin menee sitten. Et siinä sairaalamaksussa on se hyvitys. Muutenhan se maksaa helvetin paljon enemmän. Mietin nyt, kun tehdään tähystysleikkaus ja sitten vielä tuommoinen, kun oli vähän isompi operaatio, niin se olisi varmaan maksanut tuhansissa, jos joutui sitten maksaa. Eli se on toi sairaalamaksu on se 67, missä on jo huomioitu alennukset ja kaikki per vuorokausi. En muista niitä itselleni Tyrölle, että jotain siitä piti maksaa 3 vuotta sitten. Niin se on se poliklinikkamaksu, mikä menee. Eli et siinä mielessä me kaikki olemme Kelan avustusten varassa, jos joutuu sairaalaan. Eihän niitä pystyisi millään maksamaan tuommoisia. Mietin nyt erikoissairaanhoitaja, sitten leikkaus ja sairaalan vuorokaudet ja muut, niin eihän sitä millään pystyisi maksamaan niitä menoja. Tai jotkut tietysti pystyy. Kuukokin pystyy, kun kolaa sitä lunta vaan naapurin pihalta. Mutta en tiedä, mikä on se oikea hinta sitten. Timpurissa pitäisi jo sisäpidettä tuohon laskuun, mutta sitäkään ei saanut syödä, kun oli liemiruoalla Piiparin. Ei kun toi Timpuri. Piipari oli viikon sairaalassa, hengen ahdistusta. Kuukoset pysytään sitten terveitä. Joo, mulla taisi olla keskiviikko, torstai, perjantai, lauantai, sunnuntai, maanantai, tiistai. Eli käytännössä 7 päivänä, mutta 6 päivää oli se sairaala. Tai no 2 oli siinä sairaalahotellissa, mutta
4 päivää oli niin sairaalassa ja 2 päivää sairaalassa. 6 päivää, melkein viikko. Joo. Kuusen varmasti tänään putoaa valmetin ykistä. Juha taisi olla täällä on siinä mielessä kallista, että maksaa joka kuukausi vakuutuksesta noin 180 € kuukaudessa. Joo, sairaalavakuutus. Joo, siellä se voi olla kyllä, hinta yllättää vielä enemmän. Se on totta. Mutta en tiedä mikä olisi oikea hinta tuommoiselle leikkaukselle ja 6 päivää, niin se olisi varmaan tuhansissa. Ei varmaan 10 000 riittäisi. Jos ei tuossa olisi Kela korvaa siitä kaikille meille Suomen kansalaisille. Et jokuhan nuoria, jotka on Kela-rahojen varassa, niin kritisoi, että mitä Kela rotisi, mutta periaatteessa me kaikki olemme Kela rottia, koska jokainen meistä joutuu sairaalaan, niin Kela korvaa siitä osan siitä maksusta. Eli eihän siellä olisi kellään varaa sairastaa muuten. Katsotaan olisiko tuosta? Ja lukee, että sairaalan hoitopäivä maksaa enintään 66,90 €. Se ei 67 ja maksukaton täyttymisen jälkeen hoitopäivästä peritään 25,10 €. Päivä- tai yöhoito sairausmaksuntaa 25,10 €. Eli piiparinen täytyy tarpeeksi sairastaa, niin saa halvemmin. Niin Suomi ei korvaa mitään. Niin saa siellä Thaimaassa, ei tietenkään. Joo. Eli maksimi, ei täällä oikein selkeä. Ei täällä oikein löydä. Joo, siinä on julkisessa sairaanhoidossa maksukatto, niin ei täältä löydy sitä. Me emme tiedä, mitä mä perin sitten. Joo, ei jaksanut kohdetta, ne kyllä on hankala sattua. Kelan asumistuen tarkistus kestänyt jo 2 kuukautta. Oletko se siinä aikana ollut ilman sitten asumistukea vai onko se saanut vanhan? Kuuko sanoo, että käytä SSI-kortti sairaalassa? Mihin sä käyttäisit sitä siellä Kuuko? Meinaatko että sä tilaisit oksennuksen väristä kanakeittoa ja tilaisit vielä toisen annoksen? Mulla kävi sillä tavalla hienosti tuo sairaalassa, kun mä olin käymässä vessassa, niin siinä aikana tuli tuo ruoka, niin ruoan tarjoaja niin ei ollut laittanut mulle ollenkaan juomaa, hän oli tuonut mehukeittoa lasiin. Niin sitä kysyi, että saisitko jotain juomista mehua. Niin hän ei nyt kerkeä, kun hänellä on tää menossa tämä homma ja tämä ruoan vieminen. Mutta mä sanoin, että voiko se myöhemmin tuoda? Sanoin, että joo, voin tuoda, niin ei näkynyt koskaan. En tiedä, onko nyt vienyt sitten tänään, mutta ei koskaan tullut sitä juomalasia siihen. Eli aika mielenkiintoista oikein. Eli ne tulee jostain keittiöiltä valmiiksi ne tavarat ja ne tuo ne vaan sinne huoneeseen. Ei ne tuo sitten mitään muuta sinne.
Ja sitten oli hauska juttu, tuossa oli mulla tietysti se, että kun mullahan oli se, että mä en saanut syödä kiinteät ruokaa ollenkaan. Ja sitten se muutaman päivän päästä meni ohi se. Ja sitten mä ajattelin, että jaa, saa kiinteitä ruokaa. Ja mä katsoin, kun naapurisänkyyn vietiin herkkumuonia, niin mä ajattelin, että kohta mä saan. Ja eipä saanutkaan. Mulle tuli liemiruokaa. Ja mä kysyin, että eikö mä nyt saa syödä jo tuota kiinteitä. Niin se sanoi, että joo, mutta keittiö ei ole päivittynyt. Eli mähän jouduin koko ajan olemaan liemiruualla. Leipää olisi saanut leivän pala, mutta en mä sitäkään syönyt sitten. Mentiin sitten syvään päätyyn kuuko. Eli koko sairaalassaolo aika oli liemiruualla. Vittu sen. No painohan siinä putosi, että onhan siis se hyvä puoli. Eli voisi sanoa, että 8 kiloa, 6-8 kiloa lähti painoa, että se siinä on hyvä puoli. Mutta sitten mä pääsin sairaalahotelliin, niin siellä oli ihan aamupala, mutta sielläkin oli ongelma, että ne oli niin tulisesti maustettu ne makkarat ja muut, niin se oli mun mielestä tuommoisen vatsalle operaation jälkeen tuntui kyllä aika hurjalta. Eli ne jäi kyllä pääosin syömättä. Onneksi oli pekonia aamusta. Yhtenähän. Kuuset olisi myös nälkälakkoon. No ei ne olisi sitä huomannutkaan, kun siellähän tuodaan ruokaa, jos ei sitä syödä, niin se viedään pois. Eikö siinä kuuko auta mitään? Sieltä tulee henkilö tarjoilee ruuat ja sitten se tulee hakemaan tunnin päästä pois ja sitten kuuko viittaa sängyssä, hei muuten, mä oon ruokalakos. Nyt ne sanovat jaha ja vie pois tarjottimen. Ei se kuuko toimi siellä. Mutta toki kannattaa se yrittää, jos joudut joskus sairaalaan asustelemaan. Tuossa sairaalassa ei kyllä mullakaan hyvin muista, joskus 2000 alussa oli 1 kuukautta ja sieltä enää päiviä, niin leikkausruokaa ei ollut hääviä. Niin. Mä muuten sanoisin näin, että sanotaanko meikäläisen sairaalakokemus, niin mun mielestä se oli niin aika hyvä, että kyllä kannatti se 67 € maksaa. Että omalla tavallaan mä sain hyvin nukuttua siinä sängystä ja pystyin vähän nostamaan sitä nojaa. Ja sitten mulla oli ikkunapaikka vielä, niin oman periaatteessa se oli ihan ok. Eli ei pystynyt putoamaan sängystä, kun oli ne metallireunat siinä. Niin mä sanoisin kyllä, että ihan ok. Telkkari oli vähän huonosti sijoitettu, mutta mä käänsin sitä sitten hieman. Niin. Kuuko pistää kädet sumppuun ja en syö. Joo, miksei. Tänään täytyy kuuko lähteä tästä liikenteeseen 9, mutta en ole kaljaa. Mulla on jääkaapissa nytkin, tai siinä jääkaapissa on siellä kylmälokeus on kaljaa nytkin, mutta en ole kyllä juomassa kaljaa. Mutta pitäähän se olla kuuko, jos tekee vaikka mielikaljaa, niin pitäähän sitä olla jääkaapissa, vai mitä? Psykoosika oli vetänyt jo jääkaappivarastot kuiviin, kun se on lähdössä ostoksille, mutta on mulla tuossa muutama törkki auraa tuolla jääkaapissa. On ollut kyllä aika kauan, mutta viimeksi mä otin vain niin testin vuoksi vahvempaa auraa. Ja, en mä tiedä, sanotaanko nyt, että se eka törkki oli ihan hyvä, mutta sitten kun otti sitä toista törkkiä, niin saako tökkiin. Eli nämähän näissä vahvoissa kaljoissa monesti on. Miten erittäin hyvin sanottu, ei ole kysynyt tänään mitä aamun ja yön toimituksista. Tämä vähän huolestuttaa, että joko se on unohtanut. Pitää huolta tubettajien eturauhasen kunnosta. Luetta oli viimeksi Oulun yliopistossa vuonna 2021. Kuuluu että kyllä se varalta pitää muutamia olla, mutta nykyään ei taas jäädä siihen. Niin, sulla ei ole siis hillintäkykyä. Ethän sä kuuko vaan on niin kuin alkoholista. Katsotaan
Ai vitsi, kun puolet joukkueesta taas rikki täällä. Jallella on sama ongelma, mutta 12. päivä jatkuu, eli huomenna Premier Fantasy League taas, eli siihen tähtäämme. Mitäs tuon Haalandin kohdalla? Ankle injury expected back 10. May. Eli siis hetkinen, May. Sehän on vasta toukokuu, eikö ole? Eli se on vasta toukokuussa. Katos Taimesi. Yökeen syö, en tykkää, toimii vain perhetyössä, sairaalassa eikä harmea. Katos, Juha tai pisti 200 Taimaan pattiin ja hyvin näkyy toimiva. Kiitos Juha. Erittäin hyvin tutkin tässä Nyssen hinnasta ja tuleva koulusta ehdin miettiä nyt rummarin eturauhasta ja ulos. Ai harmi juttu, harmi. No, mutta sä oot tehnyt siitä jo pitkän tutkimuksen, niin sä oot varmaan tullut siihen tulokseen, että tässä vaiheessa ei ole tarvetta huolestua vielä tästä. Niin kyllä se sitten on kärppänä heti, jos tarvetta on. Joo, 200 patia Taimaan valuuttaa. Se näyttää muuten hienolta, että 200 patia. Pitäisikö se kiinnittää? Saatko ton kiinnitettyä tuohon? Ei, nyt sitä tähti pois. Miten toi kiinnitetään? Ei, tosta ei pääse. Ai niin, tällä ohjelmalla ei saa. Voiko laittaa Putinin ruplia? Mitäs on Piipariselle jäänyt ruplia? En tiedä, miten tämä KPN kääntäisi. Katsotaan. Ja sitten tuosta. Ei tostakaan saa mitään tehtyä. No, on. Erittäin hyvin saat kyllä minä sitten olen kärppänä huolehtimassa, kun huomaa, että rautaa kipeä. Se on reilu vitonen. Se on ihan hyvä. Siitä saa Temusta jo tavaraa. Sillähän saa tuommoisen valon, mikä toimii aurinkokennolla ja sitten sukkia saa ja kaiken näköistä. Että se on iso raha toi vitonen Temussa. Joo, rahan koko on suhteellisen, mutta Temussa vitonen on iso raha. Sillä saa aika paljon kaiken näköistä. Toki siellä pitää 20 edes tilaa, vaikka se nyt 25, mitä toi Piipari sanoi, mutta kuitenkin. Mulla oli muuten toi, kun mä näytin teille sen jatkopiuhan, niin se oli ihan Suomi-kaupasta ostettu ja CE-merkinnällä se, ja se kilttasi ja rupesi ottaa oikosulkuun. Niin mä mietin tässä viime vuosina, niin oikeastaan ainut piuha, mikä on ottanut oikosulkuun, niin on ollut nämä Suomi-kaupasta ostetut piuhat. Temu-piuhat on toiminut ihan hyvin, mutta joskus mä aikoinaan ostin tuolta AliExpressissä, muistaakseni oli tämmönen sieltä ostin semmoisen kameran, niin se syttyi palaamaan se piuha, tai se liityteko. Taas on käsissä pidettävän ilman fibran tulee kuuma kesä. Mulla on muuten toi USB Temu puhallin tuossa. Ei maksanut montaa euroa. Jarikoinen Temu on kiva paikka, joo. Juotaan josti kanssa yhden laitteen halpahallista, niin se lataus, jotta sitten palaa. Niin. Joo, ihan samat ongelmat ne on. Mutta on noin hauskoja sitten, kun katsoo noita jotain videoita, missä on noita Temu huonosti onnistuneet ostokset, niin siellä on kyllä kaiken näköistä. Ja mä heti teen kyllä video, jos tulee semmoinen Temu-tavara, mikä ei ole vastaa kuvausta. Toi autokamera oli ihan susi, mutta mä sain siitä rahat takaisin, että se ei ollut mikään ongelma. Mutta
Temun palautus toimii uskomattoman hyvin. Mitä Taines, jos sä uuden munuaiskattilan tilasit tuolta Temusta? Kattiloita en ole kyllä tilannut. Onko Juha tai muuten tilannut kattiloita tuolta Temusta? Mitenhän ne? Mulla on siis ihan kaupasta ostettuja näitä kattiloita ja liki kaikki polttaa pohjaan, kun niitä käyttää. Eli ei ne oikein toimi noin kattilat, mitkä on pohjaan palamattomia. Näkyy nekin limppisoppaa, kun tekee, niin hyvin herkästi kyllä palaa, vaikka voitelee. Niin jos joskus sitä alkaisi meikkaamaan ja aamusta samalla kun kuuntelee, täällä on sossu tapaaminen. Okei. Yko on lahjoittanut yhden jäsenyyden, näinkö tässä kävi? Oho. Gifted 1. Kautta membership. Oho. Juotajan tilat yhden, joka tämmöistä retkellä toimii ihan hyvin. Tainus, että Juha tai Kiinan latausjohtaja sytytyslampa on vaihtanut paikkaa. Joo, kyllä noissa nyt ongelmia on ja samaa Kiinan tavaraahan noin on meillä tuolla kaupoissa. Se on vähän semmoista ihme jeesustelua tai Teemu vastaisuus. Jotkut on ihan raivon vallassa, kun joku tilaa itselleen housut tuolta Temusta, niin raivon vallassa internetissä vouhotetaan siitä. Mun mielestä ensin oli se koronavouhotus ja sitten tuli tämä mikä Litteen maapallon vouhotus ja nyt on Temu vouhotus. Aina joku vouhotus on täällä. Liiatilas Temusta, pinki, huppari ja sukki, aina ihan hyvät tuotteet. No en mä lähtisi kyllä miesten paitoja, en lähtisi oikeastaan tilaamaan. Juotaille varmaan eri juttu, kun se on tuolla lämpimisilmoissa, mutta tää Suomen ilmastossa, niin en tiedä. Mun pitäisi kyllä pitkät kalsonit tilata. Niin katsoo, millaisia ne on. Piipari, se on trumppivouhotus. Niin, juu, se on tietysti nyt, mutta joo. Juota ei joutunut pannaamaan monta huuta ja syyttä. Joo, mä oon tehnyt samaa, että mä oon heittänyt suoraan. Ihan niin lapsellisia kommentteja on, että voi ihan kun maailma nyt räjähtäisi, kun tilaa Temusta. Joo, joskus nuo kommentoijat on kyllä niin. No, heittää pois kanavalta, se on se parasta. Mitä niitä antaa mitään sanavaltaa tai muuta. Jari Korhonen tilasi Telppaasta, oli kyllä hyvät vaikka Temusta. Ja sanoo huomenta Juha Taille. Joo, kyllä se omalla tavallaan on tämä nettimaailma kyllä omituinen. Mitä nuo ihmiset tekee sitten netin ulkopuolella, jotka räksyttää, jos Juha Tai tilaa taivaaseen jostain Temusta, niin joku räksyttää siitä, niin mitähän ne niin kuin siitä saa sitten vähän oikein. No pannithan on aina ansaittu seppaan sen tiedä. Tainus kysyy Mia, miksi meikkaat itsesi, kun tapaat sossutätiä? Niin. Sykossa Temusta sanotaan, että 70-30 oli jäässä. Majoitetaan semmoista, ei kestä Suomen talvea ja sepeliä. Näin se Syko varmaan on, mutta myöskään nämä sievinjalkineet ei kestä. Mulla on pohjasta haljennut talvella nämä sievinjalkineet ja mulla on pieni epäilys, että saattaa olla kiinalaista alkuperää, mutta millä sen todistat. Mutta mulla on Tokmannilta ostetut kengät on haljennut pohjasta ja sievin kengät on haljennut pohjasta talvella. Juotai sanoi, että niin jos tilaan Taimahan naapurinaassa, niin minua syytetään siitä. Joo, sekin. Eli Juotai tilaa Aasian maasta Aasian maahan, niin kauhea huuto Suomessa. Voi että maailmaa ei nyt mene huonosti. Se on sama kuin Ruotsista tilasi Suomeen. Joo, näin on. Ja Suomessa siitä räksytetään sitten. Voi. On se outoa kyllä. Tämä maailma on jotenkin, tämä netti sekoittaa ihmiset täysin. Mutta
onneksi on tämmöisiä kanavia, missä voi tästä asiasta puhua tälle rennosti, vai mitä erittäin hyvin sanottu. Eikö se ole hienoa, että on tämmöisiäkin kanavia, mistä näistä asioista voi puhua ilman mitään suuttumuksia ja riitelyitä ja muita. Eli tämä on niin kuin omalla tavalla. Mä en ole siis erityisen mikään semmoinen Temun asiamies, kuten olen sanonut. Mä oon tilannut sieltä tavarat, jotkut ovat olleet hyviä, kaikki ei ollut hyviä. Ja esimerkiksi autokamera oli aivan susi, mutta nämä on näitä. Ei se paljon maksa, niin mä sain sitten rahat takaisin. Katsotaan nyt, miten tämä paketti, kun tulee mulle, niin mitähän, onko siinä nyt mitään semmoista niin kuin oikein ihanaa. Katsotaan se nyt. Oikein ihanaa. Joo, noita mä oon tilannut noita sukkia, mitkä on tommosia niinku lämpösukkia. Ne on kyllä ollut hyviä. Hetkinen, mun tosta pitää lyttää vai. Tuosta, eli sukkia ja sitten tulee muita ja keittiötarvikkeita. Ja sitten mulle tulee tommosia, nythän mulle hei muuten, erittäin hyvin sanottu. Mullahan tulee täällä Unisex F95 Clearstool melunestoiset langattomat kuulokkeet, jotka ovat yhteen sopivat minkä kanssa. Kaikkien matkapuhelinlaitteiden kanssa ja 5,13 hintaa. Tämähän mulla on tulossa. Eli onhan mulle tulossa kuulokkeet. Katsotaan miten näissä on sitten toi mikrofoni. Toivotaan, että näissä on mikrofoni. Kun se ei ole nyt nyt tämmöiset olisi tulossa. Joo, tommoset kuulokkeet. €5 hintaan. Katsotaan, onko niissä muuten mikrofoni. Yleensähän näissä on samassa. Tämä on oikein yllättäen hyvä. Passo alkaa havaita 50 taajuudella. Akku kestää 4 tuntia aina, mutta hinta nähdään erinomainen. Mustamäen torilla oli joskus huonolaatuista. Joo, siellä Jari Korhonen käyty kyllä joo. Mustamäen tori. Ei tämä nuorempi polvi tiedäkään sitä kulttuuria kyllä. Sykössä tietty asia, että välttämättä antaa tiedot laskuvarjot, portomit ja sydäniskurit. Niin. Juotat halpaa kyllä on. Tässä juotaan sulle raskas aika, jos olet rakentaa varmaan paljon aikatauluongelmia tiedossa. Siellä maltti on valttia, kuten tiedät. Juotaan saat jo olla hyvässä vaiheessa laatoitusta vailla. Sitten sähköön tulee huomenna päästään eteenpäin. Joo. Oi. Se on, siis mä ymmärtäisin omalla tavallaan tuon Temun kritisoinnin, jos siellä, jos olisi sillä tavalla, että me ostettaisiin Suomi-kaupoista ja sitten ostettaisiin Temusta ja ne olisi eri tavaroita, mutta kun ajattelette sitä, että menee Topmanille tai Prismaan tai Sittari ostaa, siellä on samaa Kiinatavaraa myynnissä, kiimatavaraa. Nyt psyko on vika, kun puhuu kondomeista, niin tuli kiimatavaraa. Mutta joo, siis noissa kaupoissa on aivan samaa tavaraa, niin onko se eettisempää maksaa siitä sitten enemmän samasta tavarasta? En mä tiedä sitä. Jaana sanoi, että huomenta ja kiitos lahja
lahja tuosta jäsenyydestä jollekin. Joo. Katsotaan, muuten kuka sen sai. Mä en tässä näe tuolla ohjaa. Niin, Jaana sai jäsenen. Joo, okei. Okay. Se oli Psykos, joka oli syyllinen. Ja huomenta vaan kahvia nauri ja nukuipa hyvin, kun puhelinkin ottajalle Astraa, joka kaverilla lainassa. Joo. Juha sanoi, että juu, näin se on täälläkin, sillä erotusta ei kukaan kysy, mistä on hankittu. Niin. Jo Suomihan on semmoinen isovelivalvoo, tai miten tämä holhousyhteiskunta, mutta periaatteessa kansalaiset holhoo samalla lailla. Että ainut mitä ei holhota, niin alkoholin käyttöä kansalaisten piirissä, vaikka yhteiskunta toki sitäkin holhoo. Mä oon sitä mieltä kyllä, että Suomessa pitäisi olla vapaata tuo alkoholin ostaminen. Että ei olisi sitten, jotka juo, ne kuitenkin juo. Että en mä usko, että se, että on alkoholi joku aikataulu, milloin sä voit hakea alkoholia. Mä en usko, että se vähentää itse juomista. Se voi jollakin tehdä siitä syvemmän siitä notkahduksesta, mutta voihan meidän tehdä kiljua ja muuta kaiken näköistä. Eli joo, mä en tiedä. Kyllä mä muistan aikoinaan, kun pentunakin varoitettiin tupakan poltosta, ja kyllähän sitä tuli kuitenkin opeteltua. Mä en ikinä vaan oppinut polttamaan oikein kunnolla, että mä olin vähän huono siinä. Ei tiedetty eikä osattu, niin en oppinut tupakkaa polttaa. Ja mä yritin monta kertaa, mutta aina sattui keuhkoihin ja hengästyttiin. Suu oli kuiva ja rahat meni. Kainilta huomenta Juha, mahtavaa huomata sut täällä pitkästä aikaa. Se on varmaan tuo kellon aika, mikä vaikuttaa. Juhataan jo vähän eri ajoissa kuin me. Jaana tuli aamu pikkulenkiltä, hitto täys talvi taas. Joo, niin on. Mutta Jaana ensi viikolla tulee taas yli 10 lämpöastetta, ainakin mitä noita ennustuksia katsoo. Kuuset joko vaihto tehty panta? Joo, mä tein tuossa eilen jo. Ja nythän mulla on uskomattoman hyvä joukkue Pankasoliiga. Toi Hollanti pitää heittää, jostain kärsii se 4 pistettä. En tiedä mistä mä kärsin, mutta täytyy tänään se tehdä, että mä muistan. Juontaa sä Juhi, katsele yleensä jälkilähetyksen nämä Kaimikalalta silloin, niin täällä ollaan 4 tuntia nyt edelläkin. Joo, niin tosiaan tuonne Premier Fantasun on pakko tehdä. Mä tein nyt heti sen vaihdon, kun oikeasti kun mä lähden liikenteeseen tässä, niin mä unohdan sen. Ja sitten se on, mulla on toi Hollanti on 10. Mei. Eikö toi Mei ole toukokuu? M-A-Y. Eikö se ole toukokuu? Mikäs tää on tää huhtikuu? Tää on, en mä muista, mikä tää oli huhtikuu. Taimisi poltti 30 vuotta, mistä tuli järkeä lopetan enemmän parhaita päätöksiä. Joo, kyllä toi mulla itselläkin toi on Joo, tää vähän kaipuu nämä kuulokkeet kanssa. Mulla on vähän nämä laitteiden uusimista pitäisi tehdä. Sen takia tämä periaatteessa sopii hyvin tämä taustakuva, kun on tällä lentoaseman ennen kuin siirtyi kelloinen, oltiin 5, Mei on maaliskuu. Ei se maaliskuu voi kyllä olla. Jaana pitää lähteä kauppaan kohta. Jaana, sulla on tunti aikaa vielä, 55 minuuttia. Jos sä menet samalle asialle, mitä Psykosika menee. Mei on toukokuun, Mei ei ole vappu. Joo, eli toi on mun täytyy vaihtaa vielä, kun mä muistan tuossa. Mä menetän nyt 4 pistettä tästä hommasta. Katsotaanpas nyt.
Ai, pahalta kuulostaa. Transferi. Joo. No 4 pistettä menit siinä vaihdossa. Oho, ja mikäs täällä uskaltaa laittaa kapteeniksi tämmöisessä joukkueessa? Touko, en sano akkosi. Jaana sanoi, että pitää miettiä, mitä ruokkaa pitää tehdä taas perunarieskoja. Joo, tuossa tuli tehtyä muuten perunarieskoja ja gluteenittomaan jauhoon, niin kyllä onnistui kyllä hyvin. Ja siis siinä oli muussipohja ja gluteeniton jauho, kyllä onnistui hyvin. No ja vielä hyvin on perunariesket pakastimessakin, ei tarvitse sieltä ottaa ja hieman aikaa airfryerissa, niin ai että. Juotaan, että jumalauta kyllä on rieskaa ikävä. Niin. Onko se ohrarieskaa, perunarieskaa vai kaurarieskaa? Hyvä saa tuon uskoa, jolla siellä on kaupallista saa tuomistavaraa vähän. Joo, ei siellä varmaan kyllä rieskakauppaa, että mun mielestä tuossa Ukessa oli se kauppa, missä mä kävin, niin siellä oli aika hyvin suomitavaraa, mutta ei sieltäkään kyllä. En tiedä, oliko siellä rieskaa, mutta en kyllä ihan varma. Jos olet 3. vuosi lähti ilman rieskaa. Sun täytyy itse tehdä. Ei se hirveän vaikeaa ole kyllä. Kyllä jos sinappia saa tilattua kyllä jotain salmiakin ja leipää, hapankorppuja kyllä on. Rupeat leipomaan. Siellä leipäkin kohoo niin kuin ihan silmissä, kun on niin lämmintä. Mä voisin Juhataille sanoa, jos tekee siellä ruisleipää, jos sä saat ruisjauhoja siellä, kyllä mä uskon, että niitä siellä on. Niin ruisleivän tekeminen, niin jos ei ole sitä hapajuurta, niin piimällä saat sen tehtyä aika hyvin. Eli mä oon itse tehnyt piimällä noita ruisleipiä, kyllä ne vaan onnistuu ihan kohtuullisesti. Eli piimää, ei mitään rasvaton piimää, vaan ihan oikeata piimää sinne sekaan ja annat muhia, niin kyllä siitä saa vaan ruisleipää. Sen voi toki tehdä ilman piimääkin, mutta kyllä siitä saa ihan kohtuullisen. Sanoisinko näin, Juha, jos itse teet ruisleivän, niin mä uskon, että se tulee maut mieleen hyvin nopeasti. Siellä on kohta pojilla jonoa, kun kaikki taimalaisetkin haluaa ruisleipää ja ohrarieskoa. Jaana teki aina pari pelillistä, ei tarvitse pakastaa. Kyllä häviää nopeasti samalla tai mietin, että laittaa kohta jotain siihen mukaan sipulia ehkä. Niin, kannattaako sitä lähteä aina säätelemään, jos se on hyvä ja pelillinen lähtee, niin kannattaako se alkaa säätelemään? Siihen voi syöjä laittaa vaikka sipuliin, mutta no valkosipuli ehkä voisi olla tuossa perunarieskas, mutta se on vähän sitten eri juttu maustettuna. Tansu, tänään olisi kalakeittopäivä, muutama ahve muuttaa pakkasesta paataa. Kyllä tuon ruisjauhoa kyllä täytyy kokeilla, joo. Kyllä itse tehty oli sitten mikä ruoka tai lisukin aina parasta. Joo, kyllä se itse tehty on monesti, mutta yksi on semmoinen selkeä juttu, niin toi
hillomunkki, omenahillolla possumunkki. Niin siinä on kyllä semmoinen, mä oon itse toki tehnyt lihapiirakkaa ja possumunkkiikin, mutta se on niin helvetin työlästä tehdä. Eli kyllä toi kaupan munkkipossu, missä on omenahilloa, niin se on ihan kohtuullista. Tai no ei kaikki tietenkään, mutta osa. Jaana on hienoa merisuolaa, että perä antaa kivan maan. Joo, kyllähän se suolaa kaipaa. Toihan on se merisuolahan on sama kuin tämä pöytäsuola. Pöytäsuola on vain hienonnettu ja jodioitu, mutta muutenhan se käy samaa suolaa nämä kaikki suolat. Puhutaan vuorisuolasta ja merisuolasta ja pöytäsuolasta, mutta samaa suolaahan ne on. Eri tavalla hieman koostumus on erilainen, mutta samaa suolaa se on kuitenkin. Luotas täytyy etsiä sitä omenapuhmia, kun voisi istuttaa takapialle. Siitä sitten voisi jalostaa hilloa. Niin. Se on vähän, että mitä lajikkeita Thaimaassa on. Suomessahan näitä pohjoisen pakkasen kestäviä lajikkeita ja sieltä suoraan sitten lämmön kestävä omenalajike. Eli ei taida ihan tämä Suomi-omenat siellä toimii. Se voi olla, että Suomi-omena vaatii sen talven, mutta mä en tiedä, Thaimaassa kun on jatkuva lämpö, niin omenatkin on varmaan erilaisia. En tiedä tosi, mutta epäilisin kyllä lajikkeet on. Lyössä tällainen kasvaa läpi lajikkeesta, en tiedä. Joo, mä siis tuolla muistatte Espanjassa kun olin, niin mä poimin puusta niitä appelsiineja. Ja kun ne ei ole jalostettuja, niin ne on aika vetisiä ja mauttomia kyllä. Että omenassakin on sama, että pitää olla jalostettu omena. Vai hyvin sanoa, että suorilta saa suoraan missille pakko, jos heistä on hän, että joku on syökin. No joo. Niin ja sitten on tuo jodioitu, niin on lisätty jodia toi. Katsotaan suolaa. Suola on ioniyhdiste kemiassa nykyisin käytetään määritelmä yhdiste, joka kiinteässä muodosta puhutaan ionisidosten kanssa pitämistä kiteistä, koossa pitämistä kiteistä. Joo. Tuossa on tiesuola. Natriumkloridi ja kalsiumkloridi. Natriumkloridi ja kalsiumkloridi on tiesuola ja sitten pöytäsuola on natriumkloridia, eli siis periaatteessa miten tämä nyt meni noin? Tiesuola. Natriumkloridi tai kalsiumkloridi ja sitten pöytäsuola on natriumkloridi. Keittosuola niin sanotusti. Merisuola. Ja tässä ei ole sitten tietenkään sitä
Merisuola koostuu pääasiassa natriumkloridista 4%. Siinä on lisäksi jotain muitakin suoloja. Eli periaatteessa tuo merisuola on sama kuin tuo vuorisuola. Eli merisuola otetaan, länsimaissa käytetään merisuolaa semmoista yleensä maasta kaivettua vuorisuolaa. Natriumin lähde sekin. Se on vähän eri muotoista vaan. Eli miten sitten katsotaan salmiakki? Ammoniumkloridia. Ammoniumkloriidi syntyy ammoniakkisulfaatin ja natriumkloridin liuostelussa reaktiossa. Eli toi salmiakissa on useampi. Mitä se muuten ristallisuola? Intiaanisuola. Ja sekin on natriumkloridin lisäksi muita suoloja. Kaliumkloridia ja magnetosulfaattia. Kristallisuolaa eli intiaanisuolaa. No joo, on niitä monenlaista, mutta natriumkloridia yleensä on. Joo, päärynöitä. Jos ostat perunoja, jos voi tuoda tauni 5 minuuttia voisulalla. Helpompi noita aina sitten kyllä tehdä. Huomenta vaan Pete, 7 yläpeukku tuli Peteltä. Itse en ole noita nyt huomioon ollenkaan. Muista vain yläpeukku, tuossahan lukee alhaalla. Joo, mä en itse ole huomioon. Eikö omenan sienissä ole myös joku mineraalien määrä syaniidia? Joo, jossain kasvissa. Olisiko ollut just omenan siemenissä? Kuka niitä hirveästi popsii? No jotkuhan nielee. No, jos hevosille syöttää omenoita, niin nehän syö kokonaisena ne. Taimeskö Moro-Petri, kävitkö rykäisemässä eilisen? Mikähän toi? Pete ei ymmärtänyt, mutta huomenta. Joo. Luepas Paakkuinen E536. Katsotaan. Voimme katsoa. Kaliumferrosyaniidi. Kuvaus valmistetaan kemiallisesti. Saa käyttää paakkuuntumisesta aina vain ruokasuolaan ja ruokasuolavalmisteet ja enimmäismäärä. Joo. Kyllä. Suolan lisäaine ruokasuolassa ja muissa ruokasuolavalmisteisiin. Mutta tuossa on enimmäismäärä, mikä on. Luetaan niitä yleispalveluita painaa runnarin live tuonne Tupen etusivuun. No en mä tiedä nouseeko ne sinne ja ehkä hyvä ettei nouse, kun mulla on täällä omalla tavalla tällä kanavalla tietty sisäpiiri. Eli täältä on poistettu ne määrätyt ihmiset tältä kanavalta, jotka yleensä tulee Tupen etusivulta, enkä mä sitä porukkaa halua tänne takaisin. Eli tämä on vähän niin kuin aikuisten ihmisten kanava, niin sen takia ei ehkä ole niin merkitystä. Mutta yläpeukku on sen takia lähinnä, että se kertoo, että lähetys on ollut tarpeeseen näin aamusta. Jos tänä kun edes mainita huomaat, kun kieli ensimmäiseksi punainen.
Se käyttää puhdistamatonta merisuolaa määrää jotain 10-15 säkeessä. Mutta joo, mistä sä ostat sitä suolaa paitsi marketista, että jos haluaa suolaa pistää klimppisoppaan johonkin ruokaan, niin marketistahan se haetaan. No tukusta ei myydä yksityisille ja on se vähän oma hommansa lähteä tuolta itse valmistamaan sitä suolaa. Tuossa chatin painostuksessa laitan jo peukun etupeltoa. Toivottavasti on sitten paskaliveriin petty. Joo, kyllä mä uskoisin näin. Suolaa sopivasti ei liikaa. Food myy pelkkää suolaa. Ilman 536 ainetta. En tiedä mitä Food. En mä tiedä, onko nuo määräthän on semmoisia, että onko niistä mitään haittaa. Et en mä tiedä. Tässä lukee nyt, että merisuolaa edellytetään joskus pitämään terveellisempää kuin ruokasuolaa, mutta koostumukseltaan sekin on lähes täyttä natriumkloridia. Merisuolassa on luontaisesti hyvin pieni määrä jodia, eikä sitä yleensä jodiointi, joten jodinsaannin kannalta ruokasuola on parempi vaihtoehto. Eli toisin sanoen toi niin sanottu ruokasuola, pöytäsuola, keittosuola, niin se on parempaa kuin toi merisuola, koska siinä on jodia lisätty. Eli siinä mielessä. Sitä ei tiedä, onko tuo numerokoodi 536, koska se säkki on äitin tyhjönä. Niin ja sä olette runnareunasta tykkään paljon huomenta peteille. Taidis kysyä, kuka lausahteli aikoinaan suolaa enemmän suolaa. Ja sehän oli Taimesi Fakiri Blum. Mikäs ruotsinkielinen nimi? Fakiri Blum. Sano suolaa enemmän suolaa. Muistan kyllä hyvin. Mutta joo. No niin, nyt mä katoin erittäin hyvin sanottu tämän Foodin jutun. Eli nyt sunkin täytyy vähän niin kuin miettiä sitä, kun sä kirjoitat, että tuohon merisuolaan ei lisätä mitään. Mutta tässä kun mä katon täältä näin, eli tää on hieno merisuola, monikäyttöinen suola tää Foodin sivulta. Tää lukee. Tämä merisuola on pakattu tehtaassa, jossa käsitellään pähkinöitä, kasher, para, pekaani, maskadia, hassel, saksanpähkinöitä, manteleita, seesamin sieniä, maitoproteiinia ja gluteenitonta kauraa. Eli periaatteessa tuossa suolassa saattaa olla sitten tuommoisia aineosia mukana. Eli eipä ollutkaan eihän siinä varsinaisesti lisätä mitään, mutta sitä käsitellään tehtaassa, missä on myöskin näitä pähkinöitä, mikä saattaa jollekin olla erittäin pahakin juttu. Eipä ollut ihan puhdasta tuotetta toikaan. Eli se on monessa meillä kyllä
tehdään samoissa paikoissa. Mähän söin tuossa tuon gluteenittoman pizzan, mutta se tehtiin normaali pizzeriassa, että sanotaan, jos on herkkä gluteenille, niin en kyllä söisi. Ai onneksi on allergia. No niin, kattokaa muuten tässä. Mä en tiedä näkyykö se tässä, hetki kummalan puolella. Tässä. Näettekö te tuossa nenän alla tuommoisen punaisen haavan? Pystyisi joku arvaa, mistä toi on tullut? Näettekö? Tämä ei ole mikään finni eikä mikään allergia, vaan tämä tuli. Ei te pysty kyllä arvaa. Mistä tuli reikä tuohon ja valui verta? Ja aika paljon tuli jopa verta. Mikä olisi osunut? Jos pääsette vähänkin, katsotaan näytä lähemmän. Siinä on niinku reikä ja siitä tuli verta. Ensimmäinen, joka arvaa lähemmän, aika suhkot lähelle, niin on oikea vastaus. Jos ei mitään tietoa, ei ole kynsi, enkä puristanut finniä. Sanotaan, että ensimmäinen, joka pääsee suurin piirtein lähelle, niin se, tämä on aika vaikea, mutta noin on nyt ihan väärin, noin kynsi ja finni. Päässyt terveyden kannalta paras valinta, se on jodioitu mineraalisuoli, se nostaa vähiten verenpainetta. Niin, en tiedä siitä taas. Kun ei ole verenpaineongelmia, niin ei tule noita verenpaineita mietittyä. Ei näin vanhuuseläkkeellä kun on, niin ei tässä oikeastaan mitään ressin aiheita. Sykäiset karva kasvoi ulos. Ei ole näin. Pete Tourula ajoit partaa. Ei. Boksimasinetin tästä takaisin. Ei sinne päinkään. Karvatu. Ei. Tämä oli ulkoisen esineen aiheuttama. Ei ollut mitään karvoja. Ei mulla edes ole noita nenäkarvoja. Mä oon siis aika karvaton apina kaiken kaikkiaan. Mulla on aika vähän karvoja. Rintakarvoja kai joku pari kolme ja muuten ei musta ole karvoja. Partakin kasvaa vähän niin ja näin. Mutta tukkaa sentään on tuolla päälailla, mutta muuten ihan karvaton apina. Korvakarvoja muuten muutama on. Mutta mikä tuon olisi voinut aiheuttaa? Kuka pystyy aihealueen edes keksiin, se on melkein niin kuin voittaja. Sanokaapa mihin se liittyy. Juotai sä oot nenäliina, niin sitten niin paljon iho siitä. Ei. Siihen siis tuli reikä, mistä valo verta aika paljon. Eli mulla oli semmoinen paperi, mihin mä pyyhin, niin sitten sai aika kauan pitää siitä. Nyt säytetään minttuhauskaa. Arvomman puoleen pisteen. Annetaan Petri Hourula minttuhauskalle 1 piste, koska hän ei ole nyt paikalla arvaamassa. Kalan ruoto. Taimesi meni nyt jo lähemmäksi tätä. Mutta tämä on semmoinen, mitä ei siis, tämä on vähän tämmöinen niin kuin, jos miettii, mikähän se oli se sarja, missä oli tämä uppominen, tapahtui kaiken näköistä älytöntä, niin tämä on vähän semmoinen juttu. Eli kalaruoto, taimesi saa periaatteessa tästä nyt pisteen, koska se ruokaan liittyvä tämä oli. Eli mä kävin syömässä siis hampurilaisen. Siis ihan hampurilaisen kävin syömässä. Ja siinä hampurilaisessa oli niinku 2 paperia. Sitten kun mä otin tälleen suuhun, niin se hampurilaispaperin terävä reuna tökkäsi tohon ja sinne tuli vertavuotava haava. Eli en olisi tämmöistä kyllä uskonut, että mitä nämä nykyajan paperit on. Eli hampurilaispaketin paperi, mikä on siinä päällä se paperi, sehän on vähän semmoista jäykkää tavaraa, niin se työsin näin suuhun, niin se paperi osui tuohon ja vertavuotava haava tulee. Kesti kauan, että se hyytyi. Eli miten tuo on edes mahdollista? Onko se nyt vaan, kun ikää tulee tarpeeksi, niin tämä on niin vaarallista tämä elämä, että aina joku murhe on matkassa. Oi saatana sentään.
Juha tai se tuolissa tapahtunut Jenkeissä olisit miljonääri. Mä mietin Juha tai ihan samaa, että jos mä olisin Amerikassa ollut, niin se olisi ollut isot korvaukset tuosta tullut. Mutta Suomessahan sillä ei ole mitään merkitystä. Jarikoinen, mulla hajosi syödessä kerran muovihaarukka ja söin osan siitä vahingossa. Ai saatana se. Voi saatana se. Mulla on siis paras ollut ruokailussa, mä olin ulkona syömässä, niin siellä on laastari siellä ruuassa. Eli se on ehkä mulla semmoinen. Mutta mä olin silloin nuorempi, niin mä siesin sitä laastaria sivuun vai jatkoin syömistä, mutta tämmöistä tehdään. Nykypäivänä en kyllä söi sen. Jotain linjoja on ollut asioita tuotesuunnittelussa. Mutta se on nykypäivän psykosika, kun jos sä mietit, että jos sä vaikka avaat jonkun tuotteen, niin sä saat taistella helvetin kauan, tiukat muovit päällä ja paketit on hankali. Pelkästään tuo vitamiinipurkki, kun sä avaat, niin ne on niin terävät ne reunat ja muuta, että siinä on aina riski, että kädet on verillä, kun niitä avaa. Eli mä luulen, että nyt tehdään jotenkin kaikki tämmöiset pakkaukset halkistuotantona, että ei silloin väliä rikkoako itsensä vai eikö. Mä avasin tänä aamuna tuon mehupurkin, niin kyllä oli niin tiukas toi korkki kuin olla voi. Että mulla on tietysti Temu semmoinen purkinavaaja, se on kyllä hyvä. Mutta tämmöiset mäkkärisyönti on vaarallista terveyden korvauksia kivusta sekä kauneushoidosta. Mutta se ei ollut mäkkäritaime sitten. En mulla ole mäkkäristä tommoista kyllä sattu. Juontaja oli ennen vanhan töissä Katri Antellin leipomassa, sillä leipurit veteli kessua samalla kuin teki leipätaikina. Joo, ei menisi kyllä nykypäivänä. Joo. Juontaja löysi leivän sieltä natsa ja laastari. Psyko mieti niitä vanhuksia, joilla ei voimaa hyppy. Se on muuten totta psykoosika. Miten näistä pystyy avaamaan noita. Nythän jossain siis punajuuressa on semmoinen, että se on jotenkin ilmajuttu, niin sen saa aika hyvin, mutta noita jotain muita. Ja tämmöisiä pakkauksia, mitä on, niin kyllä saa kiroilla välillä, kun ei vaan aukea yksinkertaisesti. Ja sitten kun ei uskalla oikein silleen niin aukaisemalla aukasta, sitten on sormet verillä, kun niissä on niin pirun terävät ne reunat. Onneksi tuossa tonnikalapurkissa on se vetojuttu. Siinäkin olen kyllä saanut haavan käteen tai sormeen. Herään tuomita kaikille, minulla oli 2 kalapuikossa laastari pakkauksen alla. Paneerauksen alla, ei saatana. Ai niin, muuten Mialle vielä tässä yksi kysy tuossa äsken, kun sä oot menossa tänään sossutapaamiselle, niin minkä takia sä meikkaat? Eihän sinne pidä mennä edustavan näköisenä, vaan pitää mennä etit rikkinäiset ja vanhat vaatteet ja vähän suttaat naamaasi ja tukka ihan sekaisin. Sillähän sinne pitää mennä, eikä meikattuna. Eli nyt Mia äkkiä kerkeät vielä sotkeen tukkas ja naamas ennen kuin meet sinne. Eli eihän sossun vastaanotolle pitää mennä hyvissä vaatteissa ja meikattuna. Se on niin kuin hukkaan menee sekin homma sitten. Huomenta voin todellakin sanoa, että ei niitä tarvittaisi. Pitäisi mennä vaatteet ilman meikkiä. Mutta Juha tai mä ajattelin, että lähden tässä nyt asioille, kun mä oon tässä aamupäivänä. Jatkaako Juha tai tätä lähetystä vai joku muu voi jatkaa? Tässä on kiva keskustelu ollut. Niin tasohan nousee nyt, kun mä häivyn paikalta. Niin pääsette juttelemaan. Niin onko Juha tai aikaa pistää lähetystä? Vai sä et jaksa lähteä Raksalle kohta? Okei, joo. Mutta jos joku jatkaa, niin kirjoittakaa tuohon. Mä lähden tästä kanssa asioille nyt, että tässä on tämä aamupäivä. Tämä menee niin nopeasti tämä aika, että eihän tässä kerkeä kyllä, kun vähän hengähtää. Niin tässä on taas kohta 1,5 tuntia mennyt. Mun täytyy ennen 9 lähteä tästä. Tai pitäisi olla jo perillä ennen 9, mutta katsotaan nyt.
Katsotaan, jos joku haluaa ilmoittaa jatkavansa tai muuta. Kyllä tänne perjantai varmaan on semmoinen, että moni haluaa, että näitä lähetyksiä on. Luetaan, että Pete jatkaa ja kiitos Unnari pitkästä aikaa. Joo. Kiitos ja katsellaan. Taime sanoo, että menee kauden ja sossu ja tulee ulos meikit poskille valolle. Niin. No, toivotaan Mialle kuitenkin mukavaa päivää ja onnea tuossa hommassa. Ja kaikille teille muillekin mukavaa perjantai jatkoa. Mun piti viikonloppuna käydä tuolle paikkaan, mutta saa nähdä viittisikö lähteä, kun on talvi tullut. Saa nyt nähdä. Joo, huomenta vaan DK ja mä just lopetan lähetystä. Ja kiitos kaikille ja voikaa hyvin.